Seuraava erä Arto Panttila keskellä numerolla 10 ja sijoitus edellisessä, kuten muistamme, 8. Otetaanpa muita suomalaissijoituksia. 20. oli numerolla 93 Sasu Ketonen ja muut suomalaiset 94 numerolla Kimmo Steen, 92 Jaakko Eckert ja 99 Kim Ljungqvist joutuivat keskeyttämään. Ja nyt odottelemme toisen erän lähtöä. Jälleen on 20 M-pistettä voittajalle jaossa. Viimeiset heilautukset, menkääpäs järjestyneet sivuun. 30 sekunnin taulu on ylhäällä. Kurt Nikol numero 9 oli siis erävoittaja. Ja hän ajaa takaa tietysti tässä nyt tuota maailmanmestaruusjohtoasemaa. Se ei ole kovin kaukana. Katsotaan mitä tapahtuu. Rata ei ole muuttunut. Se on korkeintaan aurattu entistä paremmaksi. Tai lanattu, sanotaanko paremminkin. Ja Kurt Nikol on siis Englannista KTM:llään. Billy Lyles USA:sta Hondalla. Jojo B. Belgiasta Hondalla, Johan Boonen Belgiasta Kawasakillaan, hän ajaa numero 11, oli siis edellisen erän neljäs, Joel Smith 17 numerollaan Belgiasta Hondalla. Täällä on siis melkoinen Honda-kavalkaadi, mutta KTM oli johdossa. Ja näin lähdetään, ja onko siellä suomalaisia tällä hetkellä kaatuilemassa, näytti aika pahalta. Numero 97 oli tuo, joka sinne heilatteli, Timo Kouhia. Ja näin hän menetti lähdössä melkoisen määrän sekunteja, mutta katsokaa kuka lähtee johtoon. Aivan tiukasti on nyt tällä kertaa Arto Panttila ottanut ainakin kakkostilan, hetken aikaa oli jopa johdossa. Johdossa tällä hetkellä siis Billy Lyles. Hienosti alkoi suomalaisten menestys tässä toisessa erässä. Ja nyt Arto Panttila, pidä pintasi. Vähintäänkin tuosia olisi mahtava saavutus, mutta jälleen kerran sieltä tulee kaveri vierestä Giorgio B. Ja hän on menossa ainakin toiselle tilalle, mutta meneekö ykköseksi? Ei vielä. Edellä on numero 5 Billy Lyles. Toisena Giorgio B. ja kolmantena Arto Panttila, Suomi. Tällä tavalla pitäisi täällä ruskea sanalla aina nämä erät aloittaa ja mieluummin myöskin vähintäänkin tällä tavalla lopettaa, mieluummin vielä paremmin. Ja näinhän on tapahtunut näiden vuosien aikana useitakin kertoja. Jos täältä haemme muun muassa Heikki Mikkolan sijoituksia, niin hän on 74 voittanut täällä MM-osakilpailun ja tietysti voittanut myöskin maailman mestaruuden monta kertaa. Nyt olemme kuitenkin vuodessa 1992 ja täällä kauden 4 MM-osakilpailu ja täällä ruskea sanalla toinen erä, josta jälleen jaetaan täydet MM-pisteet. Kukin erä on siis täysin oma erillinen MM-osakilpailunsa. Billy Lyles edelleen numero 5, numero 1 Giorgio B. San Marino ja siellä numero 75 Franco Rossi Italiasta joutunut keskeyttämään. Matka jatkuu ja kahden kärkimiehen välinen kamppailu on tiukkaa. Me tietysti jännitämme edelleenkin suomalaisten puolesta. Eckertti oli, kuten muistamme, tuolla keskeyttäneenä mutta edellisessä erässä, mutta Sasu Ketonen siis 20. Ja jälleen taistelua. Ykkönen ja vitonen. Keskinäistä välien selvittyllä tiukka hyppy ja ykkönen Giorgio B. ottaa tuolta sisälaidasta paremmin tuon linjan, mutta heilahtaa saman tien. Siinä ei tarvita todellakaan kuin pieni takapyörän heilaudus, niin saman tien menee Billy Lyles kärkeen. Ja Billy Lyles USA. USA-laisethan ajavat paljon näitä halli MM-osakilpailuja, mutta täällä on nyt kuitenkin USA-laisia myöskin täällä ulkokisoissa mukana. USA:ssahan tuo iso raha kiertää nimenomaan hallikilpailussa. Kuljettajilla on tuossa kypärässään suurimmalla osalla sellaiset rullat, joilla he pyörittävät tätä visiirissä olevaa muovisuojaa, ja näin saadaan se aina puhtaaksi. Ja siinä jälleen. Tämä on todella sitä parasta moottoriurheilua silloin, kun kärjessä käydään tällaista kamppailua kuin nyt. Ja se tarkoittaa sitä, että näiden vauhti on niin kovaa, että siihen ei varmaankaan Arto Panttila ihan pysty vastaamaan. Toivottavasti pysyy kuitenkin siellä vähintäänkin viiden joukossa. Eipä tuosta enää kukaan voi sanoa, että kumpi menee johtoon. Ja Kurt Nikol siis numero 9 oli edellisen erän voittaja, mutta nyt näyttää olevan Kurren kohdalla se tilanne, että häntä ei tuossa kuvissa näy. Giorgio B. San Marino on hänen paikkakuntansa, ainakin noin nimellisesti. Se on ilmeisesti verotuksellisesti vähän helpompaa asua siellä. Onhan meillä nämä suomalaisetkin kilpaajajat siellä Monte Carlon suunnassa verotuksessa. Prosentit ovat vähän toista luokkaa kuin meillä, jossa tuommoinen kilpaajaja varmasti joutuisi maksamaan ehkä lähes 70% veroa, ja Monakossa se taitaa olla alle 10. Jollain tavalla voi sen ymmärtää kyllä tuon muuton johonkin toiseen maahan, mutta toisaalta pitäähän tätä Suomiakin elättää. Ja siinä sitten Suomen Arto Panttila, ja Artohan ajaa täällä Hondalla, joka on tällä kertaa myöskin kärkimiesten pyörä. Vielä kerran voidaan hämmästellä sitä, että KTM:llä otetaan erävoitto, joka enemmänkin kuuluu tuonne Päijänne ajoon ja Enduron maailmanmestaruus osakilpailuihin. Ja näin lähtee
tämän toisen erän viimeinen kierros. Johdossa Giorgio B, San Marino ja Honda. Toisena numero 5 Billy Lyles USA:sta. Kolmantena ajelee tällä hetkellä Kurt Nicol, kun viimeinen kierros on menossa. Hän tuo edellinen erävoittaja. Sitten numero 17, joka on Joel Smets, on neljäntenä. Viidentenä on numero 2 ajava Jackie Martens. Kuudentena vähän kauempaa pitää numeroita hakea, 101 Rudy van Leeuwen. Seitsemäntenä numero 6 Joe Martens ja kahdeksantena on Arto Panttila, joka on siis jälleen samalla sijoituksella kuin tuossa ensimmäisessä erässäkin. Se ilmeisesti on hänen maksiminsa tällä hetkellä. Pekka Vehkonen kävi tuolla väliajalla myöskin keskustelemassa kanssani ja hän hämmästeli edelleenkin tuota nelitahtisen koneen kovaa menoa siitä huolimatta, että se nyt ei täällä aivan parhaaseen mahdolliseen menoon olekaan yltänyt. Piti kuitenkin Panttilan suoritusta suhteellisen hyvänä, kun tiedetään, että Artolla on ollut ongelmia. Kaikki ei ole mennyt tässä alkukaudesta kohdalleen ja siinä mielessä kahdeksaskin sija on ihan tyydyttävä. Jos ei nyt aivan hyvä, niin tyydyttävä. Ja siinä Giorgio B, San Marino, ja hän siis pitää johtopaikkaa. Viimeinen kierros on menossa. Jobeen johdolla mennään. Jobella on 91 maailman mestaruus. Ja Jobe, kuten muistamme, edellisessä erässä oli kolmantena ja nyt tällä hetkellä on ottamassa täydet 20 M-pistettä. Numero 9 Kurt Nicol on nyt siirtynyt kakkoseksi. Tämä on tämän hetken järjestys. Ulkopuolella kuvan voidaan kertoa. Miehemme metsistä kertoo tällaisia asioita. Jänniä juttuja näillä viimeisillä kierroksilla varmasti ainakin kuljettajille, kun tuo tilanne todella viimeiselläkin kierroksilla vielä muuttuu. Giorgio B. ja lähestyy maalia. On todella vaikea sanoa tuota todellista nopeutta tässä, kun keskinopeus saa olla vain se 50, niin mitä ne noissa kaarteissa sitten onkaan. Ehkä ne putoavat allekin 50 tietenkin, varsinkin tässä. Mutta sitten jälleen 60 hevosvoimaa puhumaan ja homma pelaa. Siinä Joe B. ja näin ollaan maalilla. Giorgio B., San Marino ja Honda. Tulee hiukan yllättäen tuo maali tuosta kuvakulmasta. Otetaan seuraava kaveri maaliin sieltä. Hän on siis kaikkien tietojen mukaan numero 9 ja kahdeksanneksi tulee Arto Panttila. Tässä toisen erän tulokset. Voittaja siis Giorgio B., Belgia. Toinen Kurt Nicol, Englanti. Kolmas Billy Lyles, USA. Neljäs Joel Smets, Belgia. Viides Jackie Martens, Luxemburg. Kuudes Van Leeuwen, Belgia. Seitsemäs Joe Martens, Belgia. Ja kahdeksantena Suomen Arto Panttila. Ja otetaanpa vielä muita suomalaissijoituksia. Jaakko Eckert oli 15, Timo Kouhia 16 ja Kimmo Steen 17. Näin tasaisesti menivät nämä muut suomalaiset.